say so, blue. Tässä näette meikäläisen vetämässä settiä AVPn kanssa lämmittelyn aikana. Mä olin tosiaan... Tää tulee nyt ole tämmönen vähän lyhyempi kooste tästä virallisesti. Tää oli ihan pirun pitkä peli. Oli joku 39 minuuttia. Et just tällaiset pitkät pelit, niin mä tuun vetää näistä vaan nää kohokohdat, koska näissä ei oo siis muuten mitään katsottavaa. Mut niin, tää oli itse asiassa erittäin hyvä peli. Mä oppisin paljon AVP-kikkoja ja temppuja tän pelin aikana. Tuossa on eilen tai edellispäivä taisin pelata läpi ja... Niin. Meininki on nyt siis mitä on ja... Täällä sitä mennään. Tapetaan ihmisen. Niin, tässä on tosiaan kohokohdat, eli kuten kuulette mä en pysty vaihtaa toisiin pelaajiin, eli tää olen ihan minä. Mietin se, että kuka viitti. Ai se oli sinne kuoli. Kuten huomaatte, mä osaan aika hyvin ton nopea vaihdos kaikista takas AVP, lataa sellainen nopeammin, mutta... ei sit kovin usein on mitään apua mulla ollut, ja toi oli itse asiassa ihan pirun onnekas shotti. Mä oon tosiaan tänä no oneina pyörinyt tässä tiimissä nyt sit pari päivää, koska... Kuten sanoin, ei oo oikein tehnyt mieli tubettaa tai mitään. Mä yritin etsiä inspiraatiota toisesta maailmasta eli oikeasta maailmasta, niin eipä sieltä juuri mitään sen kummosempaa löytynyt. Tää matsi tulee. Tää on hieno. Eka. Toinen. Kolmas. Niin. Eli joo. Mä etsisin inspiraatiota toisesta maailmasta, eli in real lifeista en löytänyt. Niin senpä takia nyt sitten täällä chillaillaan vaan ja koitetaan löytää sitä oikeaa itseämme. Jatketaan miten ollaan jatkettu. Jos tulee taukoja, niin tulee, te tiedätte, että mulla on vähän henkisiä pulmia välillä. Koska mä inhoan itten, sanotaan näin. Et oikeastaan ainoa asia, missä mua ikinä hyväksytty on tää YouTube ja täälläkin vaan muuta. Niin, ja siitä tosiaan, että tossa noin ton Definsen kanssa tehtiin yhteinen kanava, ja tää kanava tulee tiputtamaan aika paljon niinku tää Markurius-kanava, tää tulee tulemaan siis molemmille kanaville. Definse ja Markurius nimimerkillä löytyy. Laitan linkin tonne descriptioniin ja sit mä kans tilaan sen, että kaikki voi käydä sit mun tilauksista kattossa. Hetken, mikäs nyt on niinku homman nimi. Et sinne tulee Definse hoitaa Minecraft-puolen ja mä hoidan sit niinku tän Counter-Strike-puolen. Mä yritän tänään saada tän videon molemmille puolelle, se olisi sit ihan hyvä juttu. Okay. Ja mä tosiaan lueskelin vähän tätä P90, on erittäin... Miksiköhän tässä ei muuta oo skiniä? Mulla on tässä Asimulla. Kaikki nää skinit näköjään vähän kikkailee nyt tässä. Joo. Eli joo, se oli siinä aika nopea peli. Joo, aika nopea. Kesti ihan pirun kauan. Eli mä oon nyt sit niinku No One ja Kristallin kuvalla pyörimässä täällä Steamissä. Vaihdon läjän kakkaa tälläseen. Sitten mä yritän vaihtaa yhden hauskan tyypin kanssa koko se inventoori tän kans, mut silloin tällä hetkellä joku ihme uusi kone. Ja sen takia ei oikein onnistunut mikään hommeli. Mä sain tällaisen sit P250 PC vastaan. Ja tämän mä poistin kauppapaikan. Mä voisin itse asiassa laittaa ihan just laittaa saman tien takaisin. Myy kauppapaikalle. No niin, kipikavi. Mä tiedän tän hinnan ulko. Ja kipikavi, kiitos. Kävästään sieltä kauppapaikalta, hankki jotain pari 4 sentin skiniä, jos tehdään joku trade-up-kontrakti. Lisäasetukset.
Counter-Strike. Et vedetään tässä nyt tämmönen pika super hyper trade contract, jos täältä löytyis mitään halpaa kakkaa. Oho, te kysyy jopa noin kallis nykyään. Otetaan nyt toi mun kuluttaja, tuossa menee 40 senttiä yhteensä. Otetaan tästä 10 arktista verkkoa, jos kaikki on tätä. Kiviakapi, kiitos. Jaha joo, kaikki on tätä 4 senttiä, ei mitään ongelma. Joo, skip, sulje. Niin, eli sanokaa mitä mieltä olitte, haluatteko te, että mä rupeen skippaamaan noita kompetitiiveitä oltava laina. Koska se nopeuttaisi aika hyvin noita ja sit niitä tulisi vähän enemmänkin. Silleen hienosti. Plts, kiitos. Täytyy vahtii vähän se, että mä ostan oikean määrän, mä en halua yhtään ylimääräistä. YKK, Nevi, puolet jo, wow. Nyt on kyllä semmonen juttu, että huhhuh. Kuus, 7. Tseki. 8. 9. Ja 10. Wow! Nyt onko semmonen juttu, että pakko vetää party hardi. Wow. Eli okei, missä se oli meidän hieno trade kontrahti siellä kontrahti. Katsotaan mitä täältä tulee. Mä arvaan, että tulee pelkkää kakkaa. Jatketaan. Fuck. Kaikkein paras ikinä. Arktista ja arktista. Mitä täältä saadaan? Näyttää kenttäkokeilulta. Vähän käytetty jopa. Okei, mikä sitä arvoa? Käydään vilkataan. Hyvä turre, vedetään toinen tämmönen samanlainen. Et joo, tää on nyt vähän tämmönen höpöttelyvideo ollut. Ei se pistetään käyttöön. Sutkin pistetään käyttöön, koska karkasit multa yhtäkkiä. Joo. Eli näkylä ensi videossa, joka tulee joskus, en tiedä milloin, mutta kokeillaan saada tässä joskus ja lähipäivinä. Muistakaa käydä vilkaisee te aktiivisimmat, jotka siellä nyt kattelette tätä videota, niin käykääs kattoo toi Markurius ja Defin se kanava. Sinne rupeaa tulee nyt aktiivisemmin, koska mulla on 300 tilaajaa tällä kanavalla, tai tällä Markurius-kanavalla, mutta suurin osa on niin epäaktiivista, että mä en oikeasti täällä viittiin jatkaa. Se on oikeasti häirittää, kun melkein 300 tilaajaa ja sit mahtavat tyyliin parhaimmillaan 50 näyttökertaa. Yeah. Et joo, ei siinä sit sen kummosempaa. Linkki löytyy, jos ei descriptionista, niin kanavan tiedoista tai tilauksista. Niin, se olisi mörmörö täältä. CS ja karamelli on meidän maailmasta.